pitänyt rakentaa Legosta mutarin. Vähän rauha. Mutarin on aika helppo rakentaa Legosta. Mä tuhoan vaan Indoraptorin. Indoraptor ei oo enää niin kova juttu. Mutarin on paljon. Niin, se on sen verran hyvä. Mulla on teille tarkoitettu. Mutta on vaan siitä vaivaa. Se tarvitsee niinku se pitää kävellä kahdella jalalla. Mikä on? Deinotops. Jos te ootte just parempi. Jos kattonut siis. Mä en muista, mutta täällä on niin sellainen. Mä en muista myöskään, koska mä en. Resisted, niin se näyttää joskus se olisi. Niinku tää on paljon hienompi niinku tää. Ei. Yrititkö sä vaihtaa ite? En. Ollaan toi, että sillä on isku. Että Se toinen vaihtaisi. niin ja sit se saa iskeä tuollaisen pikkuisku. Toi ei ollut mitään pikkuisku. Ja sitten tää. Toi on sitten aivan kova vastus, koska niinku toi on niinku Mitä se pystyy iskemaan? Odin, din. Eikö sä, et sillä oli Devorhi? Odin. Damage overtime.